Missä se on se työpenkki tässä näin? Oletko sinä siis kaivonut nyt ironia? Joo, pikkaisen. Ja sitten löysi vähän koulia. No tulee kehveli sitten tänne. Mustaa kultaa, en voi lähteä. Mitä mustaa kultaa taas? Ei jaksa enää. Kyllä täytyy jaksaa. No niin, tulepas tänne ja pistä vähän tuottaa oironia tänne uuniin. Oironi. Oiron. Arno. Heti kaivaustöihin ensimmäisenä päivänä. Kyllä tämä nyt sitten pendele on kyllä jotain. Kyllä tämä on nopeaa toimintaa. Kyllä. Ihmiset, se katsojat eivät siis varmaan tiedä mitä helvettiä me tehdään edes. Katso, mitä pentelee, mitä helvettiä ne puhua? Eiks niillä ole elämää? Eiks meillä ole elämää? No sä oot, oh my god, we should get a life, you just don't love, you don't know this. Perkele turpa kiinni, ihminen. Ei sinulla ole parempaa elämää, jos sinä vaan tulet tänne marmattamaan meille. Ne, jotka tulivat tänne, tulivat katsomaan meitä pelaamaan, eivät ne tulleet marmattamaan mitään. Sinulla on ongelmaa, niin älä kato enempää, vaan lähde helvettiin täältä. Juuri noin. Ja muille, kyllä, jotka tykkäävät katsoa tätä, niin tervetuloa, me olemme todella kilttejä teille. Kavai! No niin. Läppistäs oli. Missä sinä nyt olet? No minä olen täällä piilossa. Missä piilossa? Enpä kerro. Minä tulen kohta sinne, otan vain pienet ironit täältä maasta. I'm doing useful shit, bada ba bum ba bum. I'm doing a useful shit, bada ba da bum. Terve! No niin, pistäs nyt ironia uuniin, että saan iron pickin senkin pendele. Ja minäkö sinä niin kuin varastaa minun vaivalla saane iron. Tämä on tiimityö, että meidän täytyy jakaa. Muuten Salo, jos sinulla on sitten jotain turhaa... Mitä sinä teet? Au! Jalka lipes. Hyvää työtä, Salo, hyvää työtä. Sinähän olet niin hyvä. Mutta löysin ne. Sen sijaan ironia. Hyvää työtä. No niin. Salo, pysytään nyt yhdessä. Nyt tämä voi mennä vaaralliseksi. Täytyy katsoa vaan nopeasti, että minulla on. Kyllä. Voisin mä oikeastaan mennä sinne alas. Tarvitsetko pikin? Joo, kyllä minä oikeastaan. Minä voin tehdä. Tarvitsetko pikäksin? No ei, minä nyt tiikyn. Mä käsilläkin voi sitä ironia hakata. No niin. Minä vaan pistän tänne arkun ja pistän kaiken turhan sinne. Unos momentos, por favor. Tätä tavaraa vaan kerääntyy. Mistä näitä ooreja oikein tulee? No saunalahdesta tietysti. Ei mitään advertisea, ei saa pistää tuota nettiin. No miksi sanoit tuolla tavalla? No kun minä ajattelin, että sinä sanoisit kun vanhoissa videoissa, mitä olet Minecraftista tietenkin, etkö muista mitään? En, koska halusin olla fiksu. Fiksu haupitsu. Minne sinä taas hävisit? Menitkö taas alaspäin? No kyllä. Täällä on jotain. No miksi sinä ottanut timantteja senkin, typerys? Sinä olet mennyt laiskaksi. Koska halusin, että sinä saat ne. Miten ystävällistä, mutta muista ottaa aina kaikki, mitä näet.
Me tarvitsemme kaikkea, että voisimme pystyä käyttämään sulatusuunia. Mining, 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 mining. No jaa, nyt. Jos katsojilla on jotain niin kuin erikoistoiveita, mitä meidän pitäisi tehdä näissä meidän videoissamme, niin ihan ihmeessä, niin kommentoikaa, mitä te haluatte meidän tekevän. Kyllä me Salon kanssa voimme sitten keksiä, miten me saamme sen sopimaan, vai miten? Joo, koska ei meillä mitään muuta nyt tällä hetkellä ole menossa, niin... Niin, nyt meidän aluksi nyt aiomme vaan näyttää, miltä heksit näyttää, ja aiomme rakentaa jotain hienoa. Me emme vaan tiedä vielä mitä. Jos te keksitte meille jotain hienoa rakennettavaa, niin kertokaa ihmeessä. Ja sitten tuota ihan vaan tiedoksi katsojille, että minä aion myös laittaa Guild Wars-videon ulos. Ja minä aion vetää ne videot englanniksi. Ja syy siihen on siksi, että koska minä olen lukiolainen, kuten Salo tässä, ja me aiomme lähestyä tuota meidän seuraavaa vuotta, joka on meidän viimeinen, ja silloin minun täytyy harjoitella englantiani, koska aion kirjoittaa siinä mahtavat arvosanat. Joten minä aion puhua englanniksi, mutta minä laitan suomalaiset tekstit siihen mukaan, että te ymmärrätte. Oikein kaksi kärpästä samalla iskulla. Yeah. Toivottavasti tossa oli nyt kaksi iskua, mutta... Ja mikset sinä syö, Salo? Koska minä olen... No en tiedä oikeastaan. En ole... Niin, aha. Mm-hmm. Tämä on ollut niin... Tämä on ollut niin kiinnostavaa. Mm-hmm. No niin, pistäs poskees vähän ruokaa. No niin, ja sit varmaan ihmiset huomaa heti, että täällä on näitä ihan tätä valkoista mönjää, että mitä tämä on? Tämä on marmoria. Se on hieno koristelu tuota väline taloon tai kotiin tai kylppäriin, joten otetaan tästä nyt yksi stäkki mukaan. Mutta Juppi oli löytänyt jotain copper oreberry bush ja aluminium oreberry bush. No ne on sama ihan kuin joku tommonen miten nyt sanottaisiin, tommonen tavallinen marjapuska, mutta nyt kaivos, täältä löytyy aina hyviä asioita. Älä keskeytä, pentele! Joo, mutta kuten olin sanomassa, niin ne ovat marjapuskia ja ouch. Ne toimivat kuten marjapuskat, paitsi että niiden täytyy kasvaa maan alla. No niin. Tässä oli pieni aarearkku, jossa oli tavaraa. Mitäs jos aloitetaan nämä raiteet mukaan? Voisimme tehdä hienon junaradan. Täällä on joku loistava sieni. Loistava. Joku sininen, siis niin kuin loistaa pimeä. Tänne sininen sieni. Pieni hetki, minä tulen. Aarearkku! Jätin sen sinulle tarkoituksella. Mutta sinne saat ottaa loput. Siellä oli leipä. Tämä on tämmönen jäätunneli. Kannattaa varoa, täällä voi... Tässä on se sieni. Joo. Me. Saatko mitään? Ei, se on pelkkä sieni. No niin, älä käyttä... minä meinasin varoittaa! Tämä on jäätu... Joo, aivan, tämä on jäätunne. Näitä tulee niin kuin... Yleensä. Taas vähän märjä puskia. Orberry bushes. Lisää junaraiteita. Tämä jatkuu täältä. Ole varovainen, minä kuulen ne lehmähäkkejä. se menee nopeammin miekalla. Näitkö? Minä otin miekalla ja se meni heti. Ja nyt te leikit todella hienoa Minecraft-pelaajaa. Minä olen hieno Minecraft-pelaaja. Sinä sen sijaan et osaa mitään. Toinen pickaxe minun.
alkaa olla aika täynnä nämä mun tavarajutut, että... Muista, että sinä voit aina pistää tavaroita sinun reppuusi. Siksi sinullahan on se mukana. And more diamonds. They're beautiful like diamonds in the sky. Okei, Juppe, ehkä sinä et ala laulamaan. Enkä minä laula kauniisti. No, Juppe, minua pelottaa. Miksi? Miksi sinua pelottaa? No, jos alat laulamaan. Minä laulan kauniisti, älä morkkaa. Miksi minä en saa tätä vettä loppumaan? Kauhea vesivahinko. Mistä tämä vesi oikein tulee? Vedestä tietysti. Aivan. Hyvää työtä. Nyt sinä osasit tämän homman. Katastrofinen vesivahinko. En minä tätä saa pysähtymään, penkele.